ei katso seuraavaksi kommentoida, että minne pitää päästä suunnitteluilta puolesta. Rumpania ei katso kautta. Kyllä tasolta sitten suunnistaa ja ohjata muut kohteet.
ja näin täytäisiin minun Reikaipäisen puolesta. Ja Sari Taikkanutti vieressä varmaan myöskin on samaa mieltä. Kyllä olen. Miehet aina ottaa vaan mieltä helposti kuin aina. Thank you. Hei, kuva. Sanssi.